help again. On ykkösmies Irving Saladino. Näin hän vasta hirmuinen loikka Saladinolta. 8.56 tällä kaudella. Se on maailmantilaston ykköstulos, mutta nyt katsotaan mitä sieltä tulee. Myötätulotaan kuitenkin 3,3 metriä sekunnissa valitettavasti. Tämä menee myötätulitulosta kirjoihin. Katsokaa kaupungista. Temppaustekniikka irtonainen, hieno ojennus. Ja kylkimyyryä sivuun, niin ei Beffa jätätä. Irving Saladino Panama. Pieni sipsutus tuossa loppussa. Saa niin sanotun kaksoisponnistuksen. Ja kohta tulee taululle kovat lukemat. Hän siirtyy pituuskilpailun johtoon. Ohittaa Satumasin tällä hypyllä.